Tiesitkö, että vuonna 1950 eräs toimittaja uskalsi väittää, että Marilyn Monroe näytti kauniilta vain kalliiden mekkojensa takia? Kyllä, hän sanoi sen oikeasti, kun Marilyn oli ostoksilla ruokakaupassa. Hetkessä, joka oli täysin tavallinen ja näytti kuinka normaali ja helposti lähestyttävä hän oikeasti oli. Mutta Marilyn ei ollut kuka tahansa. Hänellä oli persoonaa, itsevarmuutta ja uskomaton huumorintaju. Ja hän päätti vastata kunnolla. Mitä hän teki? Hän osti jotain yksinkertaista ja halpaa. Säkillisen perunoi ja muutti sen tyylikkääksi mekoksi, pukeutui siihen luonnollisella eleganssilla ja teki ikonisen kuvauksen, joka osoitti, ettei hänen kauneutensa riippunut lainkaan ylellisyydestä. Hän hiljensi toimittajan ja todisti, että hänen tyylinsä ja eleganssinsa olivat täysin aitoja. Marilyn Monroe osoitti, ettei hän ollut vain kaunis kasvo tai haluttu vartalo. Hän oli myös älykäs ja vahvatahtoinen nainen,